mahdollisuus, mutta kiekko menee kulmaan. Tikkanen, hänet taklataan ja tuosta tilanteesta, jos tulee rangaistus, niin voisin sanoa, että melkoisen. No niin, se nyt on niin, että Tikkanen taklasi yhdessä Ville Niemisen kanssa itseänsä ja tietysti tuossa tilanteessa Ville vaan suojasi itseänsä, mutta katsotaan nyt sitten, että tuleeko siitä sitten isompi rangaistus. Molemmat menevät kiekkoon yhtä aikaa, joten tuossa tilanteessa maksimirangaistus on 2 minuuttia. Villellähän ei tietysti auta siinä mikään. Oli sen verran voimakkaampi tuossa. Katsotaan mikä on sitten tuo